Ilmaiskierroksia ilman talletusta 2020. Ilmaiskierrokset ovat nettikasinoiden tarjoama bonus, joiden avulla on mahdollista voittaa hieman ekstraa itselleen. Useimmiten sitä tarjotaan tervetuliaisbonuksena uusille pelaajille. Mutta myös uskollisten pelaajien palkitseminen ilmaiskierroksilla on melko yleistä. Ilmaiskierrokset ovat hyvä keino kasinolle houkutella reveihinsä lisää pelaajia tai houkutella vanhoja asiakkaita takaisin kasinon pariin. Ilmaiskierroksia koskevat aina erilaiset säännöt ja ehdot, jotka kasino voi täysin itse määrittää. Niissä onkin erittäin paljon eroja, vaikka ilmaiskierrosten perusperiaatte onkin sama joka paikassa. Katsotaan kuitenkin hieman lähemmin, että mitä ilmaiskierrokset ovat, kuinka ne toimivat, mitä sääntöjä ja ehtoja niihin kuuluu sekä ennen kaikkea, kannattaako niiden pelaaminen lainkaan. Mitä ovat ilmaiskierrokset? Termi ilmaiskierrokset on tuttu varmasti monelle suomalaiselle, joka on koskaan vierailut minkään nettikasinon sivuilla. Mutta mitä ne oikeastaan ovat? Ilmaiskierrokset ovat kasinoiden tarjoama etu, joka on ikään kuin vastine ilmaiselle pelirahalle. Se on toimivaksi todettu bonusjärjestelmä, jossa asiakkaalle halutaan antaa etuus ensitalletuksen yhteydessä kiittää kanta tai tarjota sitä erilaisten kampanjoiden ja kilpailujen yhteydessä. Yleisin niistä lienee kuitenkin etuus, joka tarjotaan uusille rekisteröityneille pelaajille ensitalletuksen yhteydessä. Ilmaiskierroksia annetaan yleensä kolikkopeleihin. Mutta niitä voi joskus saada pokeriin tai muihinkin pöytäpeleihin, joskin se on harvinaisempaa. Suosituin pelivalmistaja. Jonka kolikkopelissä ilmaiskierrokset toimivat moitteettomasti, on ehdottomasti net end. Kasino yleensä määrää ennaltapanoksen, jolla ilmaiskierrokset täytyy pelata. Niihin voi sisältyä myös talletusvaatimus ja muita ehtoja. Yleisin ehto on kierrätysvaatimukset, joiden täytyy täyttyä, jotta ilmaiskierosten voitot realisoituvat rahaksi omalle pelitilille. Siksi onkin tärkeää, että pelaaja tutustuu huolella ilmaiskierrosten sääntöihin ja ehtoihin. Ennen bonuksen hyväksymistä. Tällöin voi välttää mahdolliset ikävät yllätykset myöhemmin. Mikä suuri huijaus ei kuitenkaan ilmaiskierrosten kohdalla ole yleensä kyseessä. Joten sitä ei kannata turhaan murehtia. Miksi kasinot tarjoavat ilmaiskierroksia? Kasinot haluavat haalia sivuilleen mahdollisimman paljon pelaajia joten mikä olisikaan parempi keino siihen kuin tarjoamalla houkuttelevia ilmaiskierroksia kuka tai haluaisi liittyä kasinoon joka tarjoaa ilmaisen edun heti siihen liittyessä suomessa vallitsevan lainsäädännön vuoksi nettikasinoiden ei ole myöskään mahdollista mainostaa itseään perinteisen mainonnan keinoin kuten esimerkiksi lehdissä ja televisiossa ei ole siis kovinkaan helppoa löytää uusia asiakkaita kun oma nettikasinoa ei saa lainkaan mainostaa Siksi joukosta erottuminen onkin niin tärkeää ja tässä tulevat suureksi avuksi erilaiset edut, joita kasinot voivat pelaajilleen tarjota. Mikä tahansa etu, mihin liittyy sana ilmainen, herättää heti mielenkiinnon ihmisissä. Siksi ilmaiskierrokset ovatkin erittäin hyvä keino kasinoille saada lisää näkyvyyttä ja houkutella. Lisää pelaajia sivustolleen. Kukapa kieltäytyisi ilmaisesta pelirahasta. Varsinkin kun sillä on mahdollista voittaa entistä enemmän. Toisaalta myös se, että kasinoiden ei tarvitse käyttää varojaan perinteiseen mainostamiseen. Säästää niiltä paljon rahaa, jonka voi sitten käyttää tarjoamalla ilmaiskierroksia pelaajilleen. Miten ne toimivat? Ilmaiskierrosten perusperiaatte on hyvin yksinkertainen ja selkeä. Otetaanpa esimerkiksi tarjous, jossa pelaajalle annetaan ensitalletuksen yhteydessä 200 ilmaiskierrosta. Tämä tarkoittaa sitä, että pelaaja on tarjouksen lunastettuaan saanut 200 ilmaispyöräytystä, joita ei veloiteta pelaajan tililtä lainkaan. Ne tulevat siis eduksi oman talletetun summan päälle. Pelaajan saa näin pyöräytää 200 pyöräytystä joko kasinon ennalta määräämässä pelissä tai pelaajan. Itse valitsemassa pelissä. Voitot, jotka näistä pyöräytyksistä tulee, siirtyvät pelaajan tilille. Voittojen kotiuttamiseen liittyy kuitenkin yleensä kierrätysvaatimus, joka tarkoittaa seuraavaa. Jos vaatimus on esimerkiksi 20-kertainen ja voittoa summa 100 euroa, täytyy bonusrahaa panostaa 2000 euron edestä peleihin. Se voi kuulostaa melko suurelta, mutta sadalla eurolla pelattaessa myös voittosummat voivat olla varsin suuria. Kun kierrätysvaatimus täyttyy, muuttuu voitettu raha käteiseksi rahaksi. Tällöin se voi joko kotiuttaa tai jättää omalle pelitilille ja käyttää sen muihin peleihin. Kierrätysvaatimukset voivat tuntua aluksi monimutkaisilta, mutta ovat loppujen lopuksi hyvin yksinkertaisia. Voiko ilmaiskierroksilla todella voittaa, jos lähtee seuraamaan keskustelua eri palstoilla, joissa kasinopelaajat vertaavat kokemuksiaan? Voi helposti saada sen kuvan, että ilmaiskierroksille ei olisi todellisia mahdollisuuksia voittoihin. On kuitenkin tärkeää muistaa, että nettikasinoita valvotaan tänä päivänä erittäin tarkasti eri viranomaisten toimesta. Ne tarjoavat eri pelivalmistajien pelejä omalla alustallaan, eivätkä käyttäten voi vaikuttaa itse pelin kulkuun mitenkään. Siksi myös ilmaiskierrokset toimivat täysin kasinosta riippumatta, jos tarjous kasinon puolesta kuulostaa kuitenkin liian houkuttelevalta. Esimerkiksi 500 ilmaiskierrosta voi siihen sisältyä kohtuuttomia ehtoja. Siksi kaiken A ja O onkin tutustua ilmaiskierrosten sääntöihin ja ehtoihin tarkkaan. Yleensä ilmaiskierosten panokset ovat kasinon ennalta määräämiä ja melko pieniä. Tämän takia todella suurten voittojen voittaminen ilmaiskierroksilla on harvinaisempaa. Mutta ei mahdotonta, jos kierroksia ei kuitenkaan ole montaa ja panoskin on pieni. Ei odotuksia kannata asettaa turhan korkealle. Mitä kannattaa ottaa huomioon ilmaiskierroksia pelattaessa? Kuten jo aiemmin mainittiin, sääntöihin ja ehtoihin tutustuminen on ensiarvoisen tärkeää. Niistä selviää kaikki se, mitä pelaaja haluaa ilmaiskierroksista tietää. Kasinot ovat erittäin tarkkoja siitä, että pelaajat noudattavat niiden asettamia ehtoja. Minkäänlaisia väärinkäytöksiä tai sääntörikkomuksia ei hyväksytä. Ja kasinolla on täysi oikeus pidättää voitto itsellään, jos pelaaja tällaisiin rikkomuksiin syyllistyy. Kannattaa myös muistaa että jotkut suuremmat etuudet on yleensä jaettu useammalla päivälle ja ne täytyy tällöin käydä pelaamassa päivittäin, jotta eivät ilmaiskierrokset pääse vanhenemaan. Valitettavasti niitä ei silloin saa takaisin, vaikka kuinka kasinolta pyytäisi. Ilmaiskierrokset ovat kasinon lahja pelaajille. Ne on tarkoitettu viihdyttämään pelaajaa ja nauttimaan peleistä pidemmän aikaa. Niiden avulla voi päästä käsiksi ihan mukaviin voittoihin joten niiden hyödyntäminen kannattaa ehdottomasti. Ilmaiskierrokset kasinoilla ilman rekisteröitymistä. Kasinot ilman rekisteröitymistä ovat yleistyneet todella paljon viime vuosina. Nehän toimivat sillä periaatteella, että erillistä rekisteröitymistä ei tarvita, vaan pelaaja pääsee heti talletuksen tehtyään pelaamaan kasinon pelejä. Ne säästävät aikaa ja vaivaa, sillä pelaamaan pääsee heti ilman turhaa odottelua. Rekisteröitymisvapaat kasinot eivät aluksi tarjonneet juurikaan bonuksia, vaan ajateltiin, että rekisteröitymisvapaus oli joituus itsessään. Näiden kasinoiden lisääntyessä kilpailu kuitenkin koveni ja ne alkoivat tarjoamaan erilaisia bonuksia pelaajilleen. Ilmaiskierrokset ovat tämän tyyppisille kasinoille nykyään jo melko yleisiä. Myös siksi, että ne ovat kasinolle itselleen sopiva ja edullinen tapa tarjota bonuksia. Nykyään ei ole lainkaan harvinaista, että rekisteröitymisvapaan kasinon tervetulopakettiin kuuluu jopa 200 ilmaiskierrosta. Vanhoja jakaan pelaajia ei näillä kasinoilla unohdeta, vaan hekin voivat hyötyä ilmaiskierroksista. Etuus toimii näillä sivustoilla täysin samalla tavalla kuin muillakin kasinoilla. Säännöt ja ehdot vaihtelevat, joihin kannattaa tutustua huolellisesti. Ilmaiskierrokset uusille asiakkaille. Ilmaiskierroksilla houkutellaan usein uusia asiakkaita kasinon riveihin. Ne ovatkin yksi suosituimmista tervetuliaisbonuksen muodoista bonusrahan lisäksi. Ilmaiskierrosten avulla uudella pelaajalla on mahdollisuus tutustua kasinon tarjontaan hieman pidempään ja täten päätös siitä, haluaako kasinolla pelaamista jatkaa, on helpompi tehdä. Monet tarjoukset ja etuudet voivat näyttää todella houkuttelevilta uuden pelaajan silmin kannattaa kuitenkin muistaa, että mitä enemmän ilmaiskierroksia on luvassa, sitä enemmän sääntöjä ja ehtoja niihin todennäköisesti kuuluu, tervetuliaispaketin ollessa pienempi. Siihen kuuluu myös vähemmän ehtoja, joten sen toteuttaminen on yleensä helpompaa. Ilmaiskierrokset kannattaa kuitenkin ehdottomasti hyödyntää. Ne voivat tuoda suuriakin voittoja tai sitten pienemmät voitot voi pelata edelleen. Ei ole mitään syytä jättää ilmaista bonusrahaa käyttämättä, vaikka se tuleekin näin ilmaiskierosten muodossa. Sitä paitsi itse ilmainen peliraha, jonka jakaminen oli aikaisemmin hyvin yleistä, alkaa pikkuhiljaa poistua kasinoiden valikoimista. Tällöin ilmaiskierosten merkitys kasvaa entisestään, ja niissäkin tullaan näkemään vielä paljon rahan arvoisia etuja tuovia muutoksia.